Jukka Relander, miksi äänestää juuri sinua eurovaaleissa? Siis mun pitäisi vastata tuohon. Mä luotan siihen, että ihmiset on niin fiksuja, että ne osaa itse valita hyvät ehdokkaat. Mä voin kyllä esitellä kaikenlaisia teemoja. Niitä riittää. Esittele nopeasti yksi. No esimerkiksi vihreän ehdokkaan äänestäminen on parasta ilmastonmuutoksen torjuntaa. Itse olen sitä mieltä, että ilmastonmuutos ei saa toimia ihanana tekosyynä unohtaa kaikkia muita tärkeitä ympäristökysymyksiä. Ja vihreällähän on myöskin hyvin paljon erilaisia yhteiskunnallisia painotuksia, talouspoliittista ohjelmaa ja sen sellaista. Niistä voi sitten valita omansa. Olet myös osallistunut uuden puolueohjelman tekoon. Voisitko kertoa, mitä teemoja painotit siinä? No, puolueohjelma on vasta tekeillä, se hyväksytään vasta vuoden kuluttua puoluekokouksessa, mutta siihen on tulossa aika vahva elinkeinopoliittinen painotus ja lisäksi olemme päättäneet, että puolueohjelmassa tullaan ottamaan copyright-lainsäädäntö kunnolla haltuun. Siitä järjestetään isoja seminaareja ja keskusteluita ensi syksynä. Yritetään saada sellainen ratkaisu, jossa tulisi huomioitua paitsi köyhän taiteilijan oikeudet, myöskin nettisurffaajan oikeudet sopivalla tavalla. Tämä on varmaan myös Eurooppa-politiikassa vihreän yksi keskeisimpiä teemoja. No kyllä, nämä on eurooppalaisia ongelmia, eurooppalaisia kysymyksiä, joihin tarvitaan eurooppalaisia ratkaisuja. Kiitos.